tonnia. Velkoja. On paljon onnea. Kiitos, tyttö. Mitkäs noi on? Aina rahkapullia. Vittu. Eiku. Nämä on velkoja. Nämä sinä voit viedä vaikka takahuoneeseen. No, sanotaanko nyt näin, että ehkäpä. No kyllä se aurinko paistaa takalistoon. Siltä vaikuttaa. Meidän täytyy ruveta käymään tänä keskiviikkona. No, mun pitää ruveta ottanut lisää velkaa. Voitot on tollassa. No paljon sä sitten yleensä oot voittanut? Enpä oo tullut ajatelleeksi. Ja mulla on siitä vähän huonoja kokemuksia. Perhana. Kyllä tällainen raha muusi nostaa tunnelman kattoon se. No, paljon sinä sitä on? 500 tonnia. Ui saakeli! Kokenut karika. Ei kovin usein tommosiin potteihin törmää. No Seppo, hei tää nyt oli pelkkä ismaltuuria. Musta herukka meni. Sinne meni! Noin! Mä en tiennytkään, että täällä voi voittaa seksirahaa. Harvemmin tommosella kertoimella juoksevat koneet mitä raskaa tekee. Mutta nyt teki. Oli se hyvä, että toit mut tänne, vaikka mä hangoittelinkin suon takalistoon. Hei, otetaan lähdölle ja velkojen tulolle. Siis Seppo, ajattele. 5 eurolla. 5 euroa. Ja nyt me lyödään rahoiksi. Koska on seuraava lähtö? Muutaman 10 vuoden kokemuksen perusteella voin sanoa, että parempi lopettaa, kun on kiivaa. Mitä? Vittu. Jos sä haluat turpaas, niin sä pääset äiti takalistoon. Mä tarkoitin vaan, että ne velkarahat voi kadota sieltä lompakosta ihan yhtä nopeasti, kun ne sinne tulikin. Turpo kiinni. Sun kannattais nyt vihdoinkin nauttia siitä, kun sun onnes on kääntynyt. Ei persuksiin. Niinpä. Sä olet vanha paska. Homo, paska. Tuoppo. Ja vielä pesäpallomailla. Niin. Mitä helvetti? Ovi auki! Hei. Ja intui. Vittu. Kyllä on. Siinä on. Peruna. Ja tässä. Tässä on kiitos. Ja kuka teidän oikeeta? Mä löin sinne huoltamoon toiletissa. Ja te olette aivan kärpänen. Ja te olette hieman humalassa. Joo, mutta minä en enää hetkeäkään pystynyt olemaan ilman teidän kasvojenne. Tuu nyt keremmämme oven edestä nöykkäämästä. Joo. Seuraavalla kerralla kyllä voisi tulla selvintää. Tänne. Mun täytyy saada nyt vähän takalistoa. Tai muuten. Mä uskon sitä. Noin! Ei muuta kuin lapsien teko. Mä menen tekemään sulle jotain syötävää. Teidän aamulla on niin paha kohmelu. Mitä? Siinä on Nyt sä käsitit ihan väärin. No just niin. Tänäänkin jäin. Vittu paisti saamatta. Voi helvetti! Napsen. Juokse sinä. Vietäviä. Ne on päivässä on niin tummaa. Makuuhuoneeseen.